Hyvää huomenta ja tervetuloa tähän webinaariin CSIT Finlandin järjestämään. Meillä on mukana tässä yhteistyössä järjestelyissä ollut PointSharp, Yubico ja Infinigate. Tänään meidän aiheena on tietoturva-avaimet ja niiden hallinta. Mitä tietoturva-avaimet on ja onko tietoturva-avaimet oikea nimitys niille, kuinka ne toimii, miten ne tukeutuu standardeihin, mihin niitä voidaan käyttää ja hyödyntää, jotain teknologia-asioita ja esimerkkejä. Ja sitten myös puhutaan niiden hallinnasta. Eli tässä on meidän aiheet lyhyesti tietoturva-avaimista ja niiden teknologioista. Meillä ensin puhuu Kimmo Pohjoisaho Infinigateilta. Sen jälkeen meillä on englanninkielinen esitys Enterprise Lifecycle Management of Passkeys and Authenticators, eli elinaikainen hallinta, elinajan hallinta ja niihin liittyvät asiat. Tämän käy läpi meille Lukas Bart PointSharpilta. Sen jälkeen kysymyksiä ja vastauksia ja yhteenvetoja, eli siinä on mukana Kimmo, Lukas ja CSIT Finlandilta Peik Åström. Tehdään yhteenvetoa läpikäydyistä asioista ja sen lisäksi vastataan kysymyksiin ja tehdään vähän johtopäätelmiä. Vielä muutama hallinnollinen asia, eli niin kuin nyt näyttää olevankin, niin toivon, että kaikilla on kamerat ja mikrofonit hiljaisella. Ainoastaan esittäjillä silloin, kun Lukas tulee, niin Lukas jakaa omaa kameransa ja näyttöään. Kysymyksiä voidaan koko ajan jättää. Ja nyt jos on joitakin, jotka eivät ole käyttäneet Google Meetsiä työkaluna, niin siellä alapalkin oikeassa reunassa on semmoinen 9 pisteen kuvio, jossa on Meeting Tools. Kun sitä painatte, niin silloin saatte valikon, jossa on polls, eli kysymykset. Me tehdään muutamia kysymyksiä, joihin pyydetään teiltä vastauksia, mutta siellä on myös Q&A. Eli sinne kun kirjoitatte kysymyksen voitte tehdä joko suomeksi tai englanniksi, jos ne on sellaisia suomenkielisiä kysymyksiä, joita kohdistetaan sitten Lukakselle, niin me käännetään niitä sitten täällä englanniksi. Webinaari tallennetaan sillä tavalla, että koko webinaaritallennus tulee saataville kohtalaisen pian webinaarin jälkeen. Sen lisäksi eri puheenvuoroista otetaan osatallenteet, jolloin niitä voidaan aihekohtaisesti myös käyttää ja hyödyntää. Eli kaikki on saatavissa teille osallistujille ja sen lisäksi myös nämä esitykset tulee jaettavaksi, joita tänään käydään läpi. Mutta aloitetaan varsinainen ohjelma, eli nyt pyydän kohta sisään Kimmon, mutta me aloitetaan pollikysymyksellä, eli kysymyksellä, en tiedä onko tuo polli nyt ihan oikein, se on jotenkin juurtunut suomen kielessäkin, näissä webinaareissa käytetään pollia, mutta laitetaan kysymys, jonka mä nyt julkaisin, eli kun menette sinne Meeting Toolsiin ja Polseihin, niin voitte siellä vastata. Ja myös tulosten pitäisi teille siellä näkyä, eli vähän kevennettynä aloitetaan, että onko tietoturva-avaimia vai onko ne pääsyavaimia vai avainkoodeja vai todentamisavaimia vai passkeytä vai mikä on se, jota yleisimmin käytetään. Että vielä muutama vastaus odotetaan tässä. Täällä on näköjään Microsoft-käyttäjiäkin, eli olen ymmärtänyt, että
todentamisavain on Microsoftin käyttöön ottama nimi passkeystä. Eli noin puolet tai 40% toteaa, että kyllä se on tietoturva-avain ja 40% että todentamisavain ja 20% pääsyavain. No tällä johdannolla esitellään sisään Kimmo Pohjoisaho, eli Kimmo toimii Infinigateilla teknisen tietoturvan asiantuntijana ja on yli 20 vuoden kokemus verkoista ja tietoturvasta, eli jo ennen internettiä olet ollut tekemisissä näiden asioiden kanssa. Infinigatehan on johtava eurooppalainen kyberturvallisuuteen ja turvallisiin verkko- ja pilviratkaisuihin keskittynyt tukkuri ja edustaa muun muassa YubiKeyta täällä Suomessa. Eli Kimmo, ole hyvä. Kiitos Antti. Joo, eli tänään olisi tosiaan tarkoitus mennä läpi vähän YubiKeytä ja mitä se tekee ja miksi me tarvitaan YubiKeytä ja vahvaa autentikointia tänä päivänä paljon enemmän kuin oikeastaan ikinä tarvittu. Yleensä aloittaa nämä YubiKeyt-esitykset, eli katsomalla tätä ensimmäistä slidea tässä. Ja tässä on erilaisista maanosista kuvia, niin varmaan osa teistä jo huomaakin yhtäkkiä, että tuolla vasemmalla on tutun näköinen kuva. No miten ihmeessä toi kuva ja toi paikka liittyy YubiKeyhin? 1748 Ehrensvärd oli suunnittelemassa Suomen linnaa. Ja sitten taas 2007 Ehrensvärd, Stina ja Jaakob on perustanut YubiKeyn. Eli tässä suvussa on jo käyty aika pitkään tällaista turvallisuusasiaa läpi. Ja melkein voisi sanoa, että tietyllä tapaa YubiKey on pieni pala Suomeakin tuossa mukana. Eli erittäin mielenkiintoinen tuonne pieni noppijuttu. Nyt kun mennään tähän tietoturvapuoleen, niin on paljon niin kuin mietitty, että ennen varsinkin, kun Antti tuossa mainitsi, että mullakin on taustaa aika pitkältä ajalta tietoturvassa. Olen tehnyt palomuureja, VPN:ää ja myös vahvaa autentikointia tässä melkein 20 vuotta. Niin silloin hyvinä aikoina niin me enemmän ehkä mietittiin sitä vanhaa verkkoa siellä sisäverkossa. Eli meillä oli endpointteja, palvelimia, käyttäjiä, palvelimia, printtereitä, palomuureja. Niin kyllä tietysti nekin on erittäin tärkeitä, mutta nyt ollaan huomattu tässä viimeisien vuosien aikana, että tuo tunnistus on yksi isoimpia ongelmia tällä hetkellä. Eli olette varmaan itsekin huomannut, että teillä on paljon hybridiä, paljon pilvipalveluja. Sen lisäksi, että teillä on tuo vanha on-prem-verkko. Ja meillä on noita tunnuksia ja kirjautumisia erilaisiin järjestelmiin, jotka ei ole oikeastaan enää meidän hallussa. Eli ne on siellä jossain pilvipalveluissa. Ja nyt näitä tunnuksia on niin älyttömän paljon ja riittää oikeastaan, että hakkeri pääsee yhteen paikkaan kiinni, niin sieltä pahimmassa tapauksessa pääsee vuotamaan aika moneen paikkaan. Eli puhutaan tässä nyt, että tämä uusi tietoturvapanostus täytyisi laittaa nimenomaan tuonne tunnistuspuolelle. Eli että me saadaan kirjautumiset ihan varmasti niin kuin phishing-resistantiksi. Niin kuin Antti tuossa mainitsi tosiaan, niin on ollut todella kauan mukana tässä vahvassa autentikoinnissa ja yleensä tietoturvapuolella. Ja muistan tuossa ihan 10-15 vuotta, melkein vähän enemmänkin, ne on tehnyt ensimmäisiä vahvaa autentikointeja. Ja ne oli silloin yleensä ratkaistu sertifikaateilla. Ja sertit on oikeastaan tällä hetkelläkin erittäin hyvä tapa tehdä autentikointia. Siinä on vaan ehkä ongelmana se, että se on vähän työläs. Ja siinä on sitten omia niin kuin, pikkuongelmia, ehkä enemmän tämän hallittavuuteen. Itse sertifikaatti-autentikointi on yksi parhaimmista autentikointitavoista. Ja varmaan Luukas sitten tässä hänen esityksessään kertoo pikkusen tarkemmin, että miten sitä hallintaa voi tehdä paremmin. Nyt kumminkin ollaan huomattu tässä viime vuosien aikana, että nämä perinteiset RSA-tokenit, one-time password-laskimet, onko ne sitten softapohjaisia puhelimessa tai jotain kannettavia avainperässä olevia laskemia tai sormenjälkiä,
juttuja, niin ne vähän vuotaa tällä hetkellä. Ja nyt on ollut erittäin suuri tarve päästä niin kuin tuottamaan tällaista hyvää autentikointia, joka olisi helppo myös käyttää. Ja siinä sitten tämä Fido 2, ja niin kuin tuossa Antti teki polliin, niin täällä on erittäin monta nimeä. Ja muistakaan, mitä kaikki sen tuossa mainitsit, mutta itse käytän sitä nyt Passkey-nimeä, joka tuntuu olevan nyt se niin kuin de facto standardi, mitä myös nämä isot yritykset Microsoftista lähtien alkaa käyttämään. Nämä suomalaiset nimet on yleensä aika pitkiä, että yleensä vähän yritän unohtaa ne tuosta pois. Eli niin kuin varmaan olette kaikki ymmärtäneet ja varmaan osa teistä on tehnytkin jo aika paljon tämän työn eteen, että meillä on niin kuin tämä vahva autentikointi alkaa olemaan niin kuin ihan must. Eli sellaista tilannetta ei saa enää syntyä, että me käytettäisiin ihan tunnussalasanaa ja jotain vähän vanhempaa vahvaa autentikointia, koska NIS 2 tulee vaikuttamaan erittäin isosti tähän hommaan. Ja teistäkin varmaan osa on joutunut jo niin suunnittelemaan omat verkkonsa ja tietoturvansa tämän NIS 2 takia vähän niin uusiksi. Ja sitten meillä on nämä 3 isoa yritystä, Microsoft, Google, AWS, Amazon, jotka oikeastaan vähän pakottaa nyt meidät käyttämään ja siirtymään ja oikeastaan niin kuin pakottaa käyttämään nyt vahvaa autentikointia. Ja nimenomaan siirtää sitä niin sieltä vanhoista autentikointimetodeista tuohon vähän uudempaan Passkeyhin. Ja tämä nyt on, eli mä voisin ottaa minkälaisen kalvon vaan, mulla oli muutamia muitakin kalvoja, mutta ajattelen, että tämä on ehkä selvin näistä. Eli kalastukset, phishing, niin ne on ylivoimaisesti isoin tapa hyökätä tällä hetkellä yrityksiin. Eli tätä tapahtuu koko ajan. Ja vaikka tämä nyt on jenkkikalvo tai jenkkikuva, niin mä tuossa kopioin suomalaisista lehdistä. Ihan toi viimeisin on tuossa alhaalla on toi tämän viikon, oliko se 9.9. eli pari viikkoa sitten, oli Traficcomin iso hälytys taas siitä, että Microsoftin 365-tilejä on taas hakkeroitu hyvällä vauhdilla täällä Suomessakin. Ja avatti ihan minkä vaan päivälehden, niin mä oon aika varma, että siellä on jonkinlainen ilmoitus jostain. Joku yritys, kaupunki, kunta, whatever, niin ne on taas murtauduttu. Ja on päästy sisälle, että tämä on ihan niin kuin, varmaan kaikki on huomannut, että sähköposteihin tulee mitä ihmeellisimpiä e-maileja, missä on niin kuin oikeastaan aika aidon näköisiä maileja, missä on jonkinlainen linkki sitten. Ja sitten kun sitä pääsee klikkaamaan, niin kysytäänkin tunnussalasanaa. Ja jos sinne erehtyy sitten käymään ja antaa tunnukset ja sitä vähän huonommalla vahvalla autentikoinnilla kirjautuu, niin sen jälkeen sitten vähän peli pelattu. Hirveän kallista ja työlästä sitten korjata. Ja kun puhutaan noista autentikointitavoista, että on nyt karkeasti jaettu ne 3, eli meillä on tämmöinen perinteinen user password, eli tunnussalasana. No tällaisia nyt ei saisi enää kyllä käyttää missään, että niin kuin, näistä mennään läpi ihan heittämällä. Eli tuo on niin helppo toi salasana urkkia läpi, joko siellä on sitten se vanha salasana, mitä käytetään muissakin paikoissa ja sitten brute forceataan sitten läpi noin. Eli missään nimessä tämä maailma meni jo. Sitten onneksi suurimmalla osalla nyt on jonkinlainen vahva autentikointi, joka perustuu tämmöiseen vähän vanhempaan two-factoriin. Eli meillä on, tekstiviestejä en ole nähnyt kyllä pitkään aikaa, mutta aika paljon on näitä mobiilepusseja, one-time passwordeja, mitä käytetään. Mutta nekin alkaa nyt vähän vuotaa liikaa, että meidän olisi pikkuhiljaa nyt siirryttävä tämmöiseen phishing-resistanttiin, eli tapaan, missä me ihan oikeasti saadaan se vahva autentikointi sellaiseksi, että siitä hakkeri ei tule läpi. Ja tuossa on esimerkkejä näistä vahvoista autentikoinnista, mitä tällä hetkellä yrityksessä käyttää. Eli meillä on mobiilepussia, kännykäs joku autentikaattori, joka tuo sitten tämmöisen push-viestin, että sallitko vai etkö salli. Meillä on näitä one-time passwordeja, eli autentikaattori laskee tämmöistä vaihtuvaa salasanaa. Ja onkin sitten kaikennäköisiä muitakin appeja sitten ja tekstiviestiäkin jossain määrin käytetään. En ole pitkään aikaa kyllä itse huomannut näitä asiakaskunnassa onneksi, mutta tiedän, että niitä on kyllä käytössä. Ja kun katsoo näitä ongelmia, miten nuo asiakkaat sitten tai käyttäjät niin sanotusti, niin kuin, miksi se menee tähän halpaan,
niin ne on kyllä aika fiksusti nämä hyökkääjät rakentaa näitä hyökkäyksiä, että kun tulee joku liitekin esimerkiksi, niin sitä on todella vaikea enää tällä hetkellä huomata, että onko se, meneekö se läpi sieltä, onko se mennyt yrityksen tietoturvakoneiston läpi ja se on turvallinen, vai onko se vaan tämmöinen huijaus. Eli siitä huolimatta, että se niin kuin näyttää oikealta, turvalliselta, niin se on kumminkin hakkerointityökalu, millä hakkeri pääsee sisään. Näitä on lukemattomia erilaisia tekniikoita, millä voidaan huijata käyttäjää ja jopa niin kuin näitä meidän antivirusohjelmia ja tietoturvaohjelmia, että ne ei niin kuin huomaa kaikkea noita. Eli se on todella sellainen peli, mitä tällä hetkellä käydään, että hakkerit versus tietoturvatalot, että yritetään jompikumpi aina on vähän voitolla ja tuntuu tällä hetkellä, että nuo hakkerit on pikkuhiljaa vähän niin kuin nuo rikolliset voitolla, että kumminkin aika isoista rahoista kyse. Näitä on lukemattomia tapoja niin kuin huijata ja näitä on niin kuin ihmisen todella vaikea niin kuin nähdä nopeasti. Jos et sä ole tietoturvaspesialisti, asiantuntija, niin tänne normaali käyttäjä, niin ihan niin kuin se on jo hävinnyt tämän pelin tietyllä tapaa. Tuossa on muutamia esimerkkejä, että vaikka siellä lukee sillä URL-livillä, että se on ei välttämättä ole Apple. Ja miten tänne normaali käyttäjä voi sitten tietää, että se on ihan mahdoton. Ja kun me sitten päästään tällaisiin ja käyttäjät niin kuin eksyy tämmöisille sivuille, eihän ne sinne tahallaan mene, ne yleensä vahingossa klikkaa jotain linkkiä niin, ja antaa sitten tunnuksia, salasanoja, niin siinä ne sitten menee. Että tämä on sellainen peli, missä kannattaisi olla pikkusen enemmän aseita, että me päästään niin kuin vähän voitolle. Miten tämmöinen hyökkäys niin kuin tapahtuu, niin tässä on hyvin yksinkertainen kaavio. Eli meillä on tuolla uhri ykköskohdassa, joka saa tämmöisen linkin fake login pagein, eli kun se klikkaa sitä ja se ohjataan sitten tälle fake-sivulle, mihin tunnukset, salasanat, niin se hakkeri saa ne, käyttää ne tunnukset sille oikeaan paikkaan. Ja nyt kun se oikea paikka sitten lähettää sille käyttäjälle, sille uhrille sen one time password-kyselyn tai pussiviestin, jolloin se uhri niin sanotusti hyväksyy sen hyökkääjän sinne sisälle. Ja tämä on aika normaali tapa, mitä aika paljon käytetään tällä hetkellä. Tämä on hyvin yksinkertaistettu kuva, se ei valitettavasti ole näin yksinkertainen, mutta tässä tapauksessa niin uhri itse niin kuin hyväksyy sen hyökkääjän sinne sisälle sinne itse kohteeseen ja sen jälkeen se menetetään se tili. Se on sitten sen jälkeen niin kuin tämän hyökkääjän rikollisen omaisuutta. Oikeasti nämä hyökkäykset on pikkusen monimutkaisempia, että se ei nyt ihan näin helposti mene. Siellä on yleensä jotain proxy-palvelmia välissä, että sekä se uhri että hyökkääjä menee sinne oikealle sivulle, mutta tämä hyökkääjä saa kumminkin sitten tiettyjen tekniikoiden avulla kiinni ja saa selville nämä tunnukset sinne paikkaan. Sen jälkeen se menetetään se tili. Nyt sitten, miten tämmöinen uusi tekniikka, phishing-resistantti, esimerkiksi yksi esimerkki tämä FIDO 2, mistä puhun tänään, Passkey toiselta nimeltään, ja nyt ei muista kaikkea suomalaisia nimiä enää tuossa, niin siinä tapauksessa, jos tämä sama hyökkäys toteutetaan, niin se ei enää onnistukaan, koska se FIDO Passkey on talletettu tuonne ykköskohtaan tuon käyttäjän YubiKeylle, tai sitten jos se on Passkey, niin se voidaan myös tallettaa sen käyttäjän autentikaattoriin puhelimeen. Ja se toimii vaan ja ainoastaan sinne oikealle sivulle. Et se ei toimi mihinkään feikkisivulle ja myöskään se hyökkääjä ei saa mitään informaatiota, koska tämä toimii tässä kryptoavaimella. Että vaikka me annettaisiin se avain tuolle hyökkääjälle, niin se ei pysty tekemään sillä yhtään mitään. Eli tietotapaa sen takia puhutaan tämmöistä phishing-resistanteista, eli ne ei niin kuin, vaikka nyt käyttäjä erehtyy surffaamaan tämmöiselle feikkisivulle, niin se ei mene läpi se hyökkäys sieltä. Sen takia kutsutaan phishing-resistantiksi. Ja ehkä yksi tärkeimpiä kalvoja, vaikka vähän boring niin sanotusti, niin tietotapaa me ollaan aika pitkään jo käytetty tunnussalasana ja ollaan aika pitkään käytetty kaikennäköisiä erilaisia vanhoja autentikointitapoja, tekstiviestiä, mobiilepushia, one time passwordia.
Tuossa on välissä tämmöinen vähän vanhempi FIDO U2F-protokolla, jota Google käytti ihan muutama viikko sitten vielä, niin nyt hekin ovat siirtyneet tuosta tähän FIDO 2. Eli tärkeintä olisi, että nyt suunniteltaisiin toi autentikointi niin, että me päästäisiin tosiaan rakentamaan nämä autentikoinnit vähän paremmin. Ja tässä esimerkiksi on Microsoftin ihan oma niin kuin ehdotus siitä, että phishing resistant MFA on vain ja ainoastaan noin FIDO 2 passkey-avaimet, Windows Hello for Business ja sertifikaatit. Kaikki muu ei ole phishing resistanttia, eli heavy suositus Microsoftilta käyttää jotain noita 3. Ja sitten päästään noihin passkeyhin. Ja ehkä 3 tärkeintä ideaa noista passkeyistä ja YubiKeystä on se, että se ei ole mikään salasana, mitä me tallennetaan tuonne YubiKeylle, vaan se on tämmöinen kryptausavain, eli sitä ei voi niinku arvailla. Ja jokaisella palvelulla, jokaisella verkkosivustolla ja sovelluksella on oma passkey, että ei ole niinku yhtä passkeytä, joka toimii useampaan paikkaan, vaan jokaiseen paikkaan rakennetaan oma tai konfiguroidaan. Ja niin kuin sanoin, niin vaikka sä antaisit sen passkey niin kuin kaverille hakkerille, niin se ei oikeastaan voi tehdä sillä mitään, koska ne kaikki muu ei sitten täsmää siellä. Eli passkey on tällä hetkellä nyt ehkä ylivoimaisesti turvallisen autentikointi tässä. No sitten itse asiaan, eli YubiKeyhin. Eli mä oon aika varma, että osa teistä jo käyttääkin tai on nähnyt, miten YubiKey toimii. Eli tämä on tämmöinen tikku USB-porttiin työnnettävä A- tai C-portti. Ja siinä ei mitään ajureita, ei tarvitse asentaa, se käyttää suoraan työaseman niin kuin keyboard-ajuria tietotapaa. Eli sen kun lykkää kiinni sen koneeseen, antaa PIN-koodin ja koskettelee sitä, niin sen jälkeen se toimii. Eli tikku koneeseen, aina kun tulee tunnussalasana-kysely, eli Microsoftin kirjautuminen tai Office 365, Entra ID, Google, whatever, niin tikku koneeseen, PIN-koodi, ja sitten kosketellaan. Se vaatii aina ihmiskosketuksen, että sitä ei voi etänä edes käyttää. Että se vaatii, että se niin hipelöidään kevyesti kultapintaa siinä, niin sen jälkeen se autentikoi. YubiKeyt on erilaisia malleja. On nämä YubiKey 5-sarjat ja sitten on tämä YubiKey Bio, eli missä korvataan se PIN-koodi tämmöisellä sormenjäljellä. Ja sitten on tämmöinen Security Key. Ja noiden raaka ero on ehkä siinä, että toi vitossarja sisältää kaikki muut protokollat, eli FIDO 2, mitä käytetään tähän uuteen pilvimaailmaan, eli Entra ID, Azure, Office 365, Gmail, eli whatever pilvi. Ton FIDO U2F voitte vähän unohtaa, se on vähän sellainen vanhempi versio sitä, mitä juuri kukaan ei enää käytä. Sitten on älykortti, eli tämä YubiKey voi toimia myös älykorttina, jos talletetaan sertifikaatteja. Ja sitten meillä on toi OAT, eli OTP, One Time Password. Yleensä se vaatii, siinä on pari tapaa tehdä se, joko suoraan tuolla, ja sitten se vaatii tietysti sen multifaktorituotteen, joka tukee sitä, tai sitten voidaan käyttää sitä YubiKeyn autentikaattoria puhelimessa sitten yhdessä tämän YubiKey-tikun kanssa muodostaa tämmöisen One Time Passwordin. On erilaisia malleja näistä, eli C-porttia, A-porttia, sitten on NFC, eli halutaan langattomasti yhdistää näitä. Jos mä menen muutaman slaidin taaksepäin, niin yleensä, jos halutaan vaan niin kuin rakentaa pilvimaailmaa, niin silloin mietitään yleensä Security Key-nimellä olevia tikkuja. Mutta taas sitten, jos haluaa tämmöisen nanoavaimen, niin mitä mä itse käytän aika paljon omissa työasemissa, niin mulla on aina valmiina toi nano siellä, että se on niin kuin upotettu sinne A-porttiin. Se tulee ihan muutama millin ulos sieltä, että sitä ei tarvitse edes poistaa sieltä, vaan se menee hyvin laukkuun ja joka paikkaan. Se ei estä mitään. Se on koko ajan koneessa kiinni. Mutta sitten mulla on myös kannan avaimen perässä tämmöistä isompaa YubiKey A-porttia, missä on NFC, että jos mä en ole omalla koneella, niin mä voin ottaa tästä avainperästä sen YubiKey ja työntää koneeseen ja kirjautua sitten sillä kiinni erilaisiin palveluihin. Jokainen näistä YubiKeystä se on, niin kuin sanoin, ruotsalainen yritys, niin nämä on tehty täällä Euroopassa, Ruotsissa tai sitten Jenkeissä, mutta on ymmärtänyt, että eurooppalaiset tulee melkein kaikki tulla Ruotsista.
Ne on hyvin niin kuin vahvoja tikkuja, että näitä on aika mahdoton saada rikki. Mullakin on yksi tikku mennyt pesukoneesta jo muutaman kerran läpi, eikä toimi ihan kuin ei mitään. Ne on hyvin kovaa muovia, hyvin ohkaisia, että mahdoton, ja sen sivuleikkurilla tai yritä oikein rikkoa, niin menee, mutta niin normaalikäytössä niin not gonna happen. Sitten tällaisia ehkä muutamia keisejä vielä muutama, eli tästä vanhaa OTP-tapaa, niin sitä käytetään edelleenkin ehkä noissa vanhoissa VPN-ratkaisuissa, mutta meidän niin kuin idea olisi nimenomaan mennä tuohon FIDO 2 nyt, ja se on sitä uutta pilvimaailmaa, eli siellä se passkey on niin kuin ihan ehdoton ykkönen. Ja tuosta esimerkiksi Luukas tulee kertomaan sitä tarkemmin, mutta nopeasti sanottuna niin näitä YubiKeytä voi käyttää itse rekisteröidään Entra ID:ssä ihan samalla lailla, kun se rekisteröi näitä autentikaattoreitaan. Ja Luukas tulee kertomaan sitten tästä isommasta levityksestä ihan kohtapuoliin. Meiltä löytyy vielä YubiKey-autentikaattori tuohon, mutta sitä ei nyt välttämättä tarvitse käyttää ja saa sen taas. Se vaan asentaa Windows-koneeseen, mutta tämä ei ole pakollinen, ei edes hallittavuuteen. Eli Windows ja Mac tukee suoraan YubiKeytä. Ja ehkä ihan viimeisenä slaidina vaan, niin YubiKey on tämmöinen tikku, mikä toimii oikeastaan mihin vaan autentikointiratkaisuun. Että whatever, niin jollain tavalla YubiKey on mukana siellä. YubiKey on kumminkin ollut mukana ihan alusta lähtien rakentamassa koko FIDO-protokollaa. Että se ei ole niin kuin ollut vaan ottanut käyttöön, vaan myös rakentanut näiden isojen Googlen ja Microsoftin kanssa tätä itse passkeytä protokollaa. Ja nyt kun aika rupeaa loppuun, niin ihan viimeinen slaidi, niin haluan näyttää, että tässä on tämmöinen YubiKey-kaverin oma tekninen blogi. Minusta tästä löytyy todella hyvää YubiKey-informaatiota, jopa vähän paremmin kuin itse YubiKeyn sivulta, eli käytän paljon itse tätä. Ja täällä on aika paljon hyvää matskua, jos haluaa lähteä konfiguroimaan vaikka passkeytä, Entra ID niin kuin konfeihin. Tuolla on aika hyvät step-by-step-ohjeet. Käykää tsekkaamassa. Siellä on myös informaatiota, YubiKey-sertifikaatit ja kaikennäköistä muuta herkkua. That's it. Kiitos. Kiitos Kimmo. Palataan tässä vaiheessa. Ei ole tullut vielä semmoisia kysymyksiä, joita tarvitsisi heti vastata. Katsotaan sitten myöhemmin. Ja samalla mä muistutan kaikkia mukanaolijoita, että taas menemällä sinne Q&Ahan, niin voitte kirjoittaa sinne kysymyksiä, mitä tulee mieleen. Mutta me jatketaan ohjelmaa seuraavaan aiheeseen, jossa tietoturva-avaimia, vai pitäisikö meidän nyt ruveta käyttämään sitä passkeytä, eli passkey-tuotteiden hallintaa ja niihin liittyviä asioita. Puheenvuoro tulee pitämään Lukas Baart. Lukas toimii PointSharpilla järjestelmäinsinöörinä ja on pitkä vuosien kokemus kyberturvallisuudesta. Erityisesti hän on keskittynyt identiteetti- ja pääsyhallinnan asioihin, käyttäjätunnistautumiseen ja digitaaliseen pääsyhallintaan. PointSharpilla Lukas auttaa kumppaneita ja yrityksiä suunnittelemaan ja toteuttamaan turvallisia ja käyttäjäystävällisiä ratkaisuja pääsyhallintaan. PointSharphan on eurooppalainen kyberturvallisuuteen keskittynyt yritys, kehittää teknologioita ja tuotteita ja ratkaisuja, jotka mahdollistaa turvallisen verkkojen ja käytön, mutta myös panostaa käyttäjäystävällisyyteen ja helppoon käytettävyyteen. Now I'll introduce Lukas. Lukas will today talk and explore how lifecycle management of passkeys and other authenticators ensure that enrollment, revival, recovery and revocation are handled seamlessly. He will also show how enterprises can extend modern authentication across their entire infrastructure and how to well manage the infrastructure. So, welcome, Lukas. Good morning, everyone. Like Antti was talking about, I will talk about passkey lifecycle management for enterprises. So my name is Lukas Baart. I work at PointSharp as a solutions engineer and have been for over 6 years now.
And before I go into the topic, I want to introduce a little bit of PointSharp, if you haven't heard about us. So PointSharp, we were founded in 2006, a very small company here in Stockholm. Since then, we have grown a lot, especially in the cybersecurity area. So we see ourselves as a European cybersecurity. Nowadays, we have offices all around Europe. And our presence is quite strong. We are in multiple industries. Personally, I work a lot in the industries within healthcare and municipalities. But PointSharp works with identity and access management. That's our area. Gartner calls this the identity fabric. So we like to see ourselves a part of this fabric. But as you can see here, there's a lot of industries. These areas do require some kind of identity and access management in some way or another. That's why we're here. So that's the background of PointSharp. That's all I'm going to talk about today. Back to the topic. So the topic is passkey lifecycle management for enterprises. And that has to derive from somewhere. Why do we talk about passkeys? Why is that so important? Well, it's because we all agree that passwords is from the past. It's broken. It's nothing we want to use anymore, and we have to part ways. I know this is old news, but bear with me because it remains a big problem. Because it's still the biggest reasons behind many of the IT breaches that's happening in the world, often caused by weak passwords or stolen passwords. Oftentimes, or what research already shows us is that the password 123456 remains as the #1 used password in the world. Oftentimes, people also use the same password in their private life and in their work life. And that means that if a service in their private life is compromised, your organization's IT infrastructure is compromised as well. So we all know this is a problem, and it's then linked to a lot of costs, and it's also very inconvenient to use passwords. You often talk about password fatigue, where you have to renew your passwords every other month or something similar. So we are tired of passwords. So that's why we talk about passkeys, or rather passwordless. And what is passwordless? The solution? Well, first off, it says it in the name. It is no passwords. It's quite obvious, but it also combines often with some kind of stronger authentication. It doesn't have to be, but oftentimes when you talk about passwordless, it is some kind of stronger authentication method. And then, contrary to popular belief, oftentimes people don't like using some kind of passwordless, like some kind of multi-factor authentication, because they don't have good user experience. I would argue that that's not the case if you implement it correctly. You have great user experience with passwordless if it's well put in your environment. However, that doesn't mean that it doesn't come with any challenges, because there are. And when I say passwordless, it doesn't mean that it's one thing. It is not one technology. There are multiple authentication methods out there. Kimmo was already talking about many of them. And I'll give you a very broad overview of all of the one that already exists. The problem with this is also the fragmented ecosystem, or you can talk about it like hybrid environments where you have Entra or other cloud services, and you have on-prem applications, and they enable or accept different kinds of passwordless authentications. And then with that, you get the problem of lifecycle management. So every service has maybe a different kind of acceptance of passwordless. How do you lifecycle manage it?
Do you put the responsibility on the end user, or do you want to take full control over it? So like I said, the whole overview of authentication methods, this is data that we gathered directly from Gartner. And this will give you an overview of the level of trust of many different kinds of authentication methods. On a very low end, we can see passwords is, not considered safe, which we all know. Then we go further up, which desktop one-time passwords, then mobile one-time passwords, and then some FIDO technology. And then lastly, we have FIDO2 with a security key protected with a PIN or biometric. And then beneath that, we have X509 with a hardware token, which is then a user certificate or PKI that is being used to authenticate. So all of these methods, PointShop can lifecycle manage them today, but the focus is passkeys, and that's basically FIDO2 on the very high end, so to say. And it's very important to try to reach this requirement of using passkeys or certificates because, like Kim already says, it is phishing resistant. I'll also give you a little bit of an insight of how my discussions goes with different kinds of organizations, because it oftentimes looks like this. You have your IT admins, they use a mobile one-time password to authenticate themselves, and then you have business users or your majority of your employees in your organization, and they still use passwords. And then because of NIS2 requirements or something else, the discussion goes to, we want the shift so the IT admins uses FIDO2 or then passkeys, and the business users uses mobile one-time passwords. However, this is great. Taking a step from password to mobile OTP is a step in the right direction. However, there is another view of it to take, which I would argue it's better, and that's just go all the way through to the very high end with all of your users. I know that it sounds maybe a bit scary to have your whole organization using passkeys because it's maybe more of an advanced technology, but nowadays it's just as easy to implement as the other authentication methods out there. So talking about passkeys and the world of it, very short introduction of it. I know Kim already talked a lot about it. What is passkey? Well, the name comes from actually password. It's a great marketing trick. It's just understanding or finding understanding that it's the next step of authentication. Instead of using a word, you use a key that is cryptographic in this case. That's why it's considered as a modern passwordless authentication standard and a very future-proof authentication. Gartner projects that by 2027, over 90% of MFA token transactions will be FIDO-based authentication, indicating that passkeys will become the prevailing standard in this industry. But it doesn't mean that it hasn't any challenges. There are challenges with it because, don't get me wrong, passkeys is a wonderful technology and I think everyone should use it. But there are some hurdles to tackle. And I want to show you two of them today. And these are the two. First off, we have decentralized ownership. Passkey or FIDO2 technology was meant for giving it to a user and then giving the responsibility to the user to enroll or register this token to the services they want to log in with or log into. This means that if you are an organization, big organization on an enterprise level, it becomes hard to keep track of which user has how many passkeys and where are they using those passkeys. The second challenge is the multiple ecosystems, or rather hybrid environments.
So in the FIDO world, you have to register it to every service, and that can be multiple, it can be in the cloud, it can be on-prem. So it becomes very difficult to keep track of all of them. So what is the solution? What can PointSharp help you with in these areas? Well, it is these two areas. So first off, we have a full centralized lifecycle management. And that's a response to the decentralized ownership. We want to give you a tool that gives you an overview of all your authentication methods you're using in organization, give you the possibility to see who is using what passkey when logging in. And the second one is unify the passkey logins. So giving you the possibility to have a very good user experience. So no matter where they log into with the passkey, the login process is exactly the same. So to deep dive in these two areas a little bit more, so some features that we can provide. So when it comes to the lifecycle management, it's all from register on behalf. So me as an admin can register a passkey for someone else, and that can be someone that is sitting next to me or sitting on the other side of the world. We also give the possibility to do a self-service, so I can start a process of I will register this passkey to someone, and that someone will then receive the invitation and then go to the website, and they can handle it completely by themselves. This gives also the possibility of course, controlling all your passkeys in your environment. So that means revocation and recovery control. And this, of course, gives you then the possibility of have full visibility and stay compliant in for example, the NIS2 compliance or any other. So that is our lifecycle management. And then we have our unified passkey logins. And what I mean by that, to deep dive a little bit more. So to be able to use this passkey in a hybrid environment or cross-ecosystem environment, it has to be a good user experience as well. They have to know how to log in. It should be obvious. You just click on login, write your PIN, and then you're done. Just as this is just the same as passwords. So it's the importance of seamless user experience is very important. Then we have also features that helps with single sign-on, so the users only have to log in once and then they're done. These two combined gives you the possibility to have a great user experience and have full control of all of your passkeys. We have many more features out there, which I will gladly show you in a separate meeting. All from like having a time limit on your passkey, so it doesn't continue on living on forever. So it's revoked after a specific period, and then they can renew it, and features like that. Also, PIN complexity is very important in many areas. So there are many things to do here. Before I continue, I actually have some poll questions, questions for the audience to see how it looks like on your side. I think, Antti, you will publish those questions in the chat. Yeah, perfect. So the first question is, how does your infrastructure look like? And that basically means I want to see, is your infrastructure on-prem? Is it hybrid? Is it cloud only or something in between? This is questions I often present in my seminars in different kinds of regions, and I've seen a steady trend in what they answer. Perfect. I'll give that a couple of seconds so everyone has time to answer them. Oh, now I see it's the other way around. So this one was, it's in Finnish, but yeah, okay. Now I see both answers. Perfect.
So first off, the infrastructure one. Yeah, it is as I expected. Many are in a hybrid environments and has a on-prem focus. It's very relevant in this time and age with the global politics. And that means that you do have some applications in the cloud and on-prem. So you want to have a passkey that's able to log in into both of those areas. And then we have also some which is hybrid and cloud focused. Perfect. Same applies to you. And then we have the other question, which is which of the following best describes organization's current status with passkeys? Now the answer isn't finished, but I'll do my best to translate it. So it's interesting to see that many haven't started the journey yet, and that's well, it is great to hear that you are thinking about it now because you're joining the session. So I'll gladly help you to take the next step on where to start, what to think about. At the end, I'll also give you how to say it, a document where you can do a checklist of what to think about before implementing it. And some are using passkeys but looking for a lifecycle management tool, which is great because that's exactly what we can provide. So thank you very much for the answers, and we'll continue from here. So to recap a bit, so the modern infrastructure, yeah, we can verify that it is oftentimes hybrid. So that means that the user in the middle here has to have access to all of the areas that they need to have access to, which basically amplifies the importance of having one login to all. So what I mean by this is having one passkey for one user, and this user has access to all the should have access to, from on-prem applications to cloud applications and to operating systems. So this gives you the PointSharp lifecycle management for passkeys, all from the handover from the first user, so they receive the passkeys in some way or another, to the user being able to use this passkey easily because it's a passwordless authentication method, and then the importance of single sign-on, just how easy it is to use it. And then we have, of course, the self-service. If you want the users to handle the authentication methods themselves, you can do that as well. And lastly, we have revocation. And revocation can be of multiple different kinds of reasons, all from that the person has left the organization or even have changed the role in the organization. So you want to adjust the access of your passkey in your environment so they don't have access to something they shouldn't have access to. I have a little bit of a demo running a little bit out of time, but these are two very quick demos. The first one is showing you the unified passkey login. So we will do a FIDO2 login in a web browser, and then also do exactly the same login with the passkey on a mobile phone. So first off, the web browser. So we choose the FIDO protocol. You start the login, and then here you have the general like FIDO dialog of writing your PIN, and then you're logged in. What you can see here, where we logged into, is a PointSharp app portals where you can publish all your on-prem applications or cloud applications for this specific user. But then we go to the right side, which is our mobile phone. We do exactly the same process, logging in, writing the PIN of the passkey or YubiKey that's inserted into the mobile phone, and you arrive in the exact same destination. So just to show you how easy it is from a user perspective of using passkeys in your environment. I can also give you myself as an example. So when I arrive at the office this morning, I use my YubiKey to go through security doors. I arrive at my desk. I log into my operating system with my YubiKey. And then I open my web applications. Same there. I log in with my YubiKey. And if I need to do a remote connection to a server,
same there. I use my passkey. So for a user, this is a wonderful world to live in. No passwords required, just a PIN on my security key. Then the second demo is about the enrollment phase. In this case, it's very specific of passkey enrollment on behalf. So as an admin, I will do enrollment for another user, specifically in a user that uses Entra. So to begin this, we give the key a name, and then we click on register in our portal. Same here, you get that FIDO dialog of writing your PIN and then touching the YubiKey to show your presence, and then you're done. The FIDO key or the passkey is registered. So then you refresh the site on Entra, the security info, and you will see that the passkey will be added as an authentication method for that user. So the user can have that passkey now and just log in and do their daily work. So yeah, that is the demos. And to recap a bit, what I want you to remember from this webinar is 3 things. First off, is one thing that we at PointShop can't really influence. It's a decision you have to take, and that's this go passwordless. I hope you have seen the importance of taking this step. Secondly, this is where PointShop really can help you and see the importance of it, and that is simplify logins, helping you to have a great user experience so your employees won't complain of using some kind of multi-factor authentication. It should be easy for them. And lastly, we have what we can help with is central management. Having one management system for all of your authentication methods, all of your passkey in your organization. Perfect. So like I promised, here is the checklist. You can scan the QR code here. That will redirect you to our PointShop website. You can also go to the PointShop website and you will find the checklist. And here you can just, this is a checklist of making sure that you're prepared to take the step of using passkey in your environment. Perfect. That was all. So thank you very much for listening. If you have any questions later on, when you have been sleeping on the idea of using passkeys, please reach out to me or someone in our team, and we can deep dive a little bit further. Thank you very much. Thanks, Lucas. Please keep your video and mic on, and I'll invite Kimmo and Peik to the stand for answering the questions and making conclusions. So Kimmo ja Peik, tervetuloa. Ja Peik Åström on CSIT Finlandin toimitusjohtaja perustaja. Peikin tausta on tekninen alkujaan tietoturvan ympärillä ja nykyisin Peik keskittyy pitkälti liiketoiminnan ja asiakasympäristöjen kanssa toimimiseen kaupallisesti. Meillä on yksi kysymys täällä. This one is in Finnish, Lucas. Voiko YubiKeytä käyttää DVV-ammattikortin varmenteena ja onko tästä olemassa käyttötapauksia Suomessa? Nopea vastaus on joo, kyllä pystyy, mutta mä ehkä joudun vähän tsekkaamaan, jos mä saan sen kysymyksen tuosta mukaan. Että jos on ihan normaali sertifikaatti, niin ei pitäisi olla mitään ongelmaa. Hyvä. Palataan tähän tarkemmalla vastauksella vielä palautteissa jälkikäteen. Muita kysymyksiä ei vielä ole tullut, eli jos teillä kuulijoilla on kysymys mielessä, niin kirjoittakaa tuonne Q&A-osuuteen, niin me pystytään sieltä ne ottamaan. Mutta noin muuten, niin ensin Peik, minkälainen loppuyhteenveto, kun kuulit Lukaksen ja Kimmon tarinat ja mietit asiakasympäristöjä, niin mikä tulee mieleen? No, ehkä se tulee mieleen, että kyllä nyt on aika, jos ei ole lähtenyt vielä tälle polulle implementoimaan näitä turvallisia teknologioita, niin nyt olisi kyllä aika viimeistään. Kyllähän sen lehdistä jo näkee, että nyt on
nyt olisi kyllä syytä tehdä jo jotain. Mites Kimmo? Komppaan ihan täysin, että kyllä se vahva autentikointi on se ensimmäinen, mitä täytyy laittaa päälle. Että jos sen mokaa, niin oikeastaan millään muulla tietoturva-asetuksella ei ole mitään väliä. Eli vahva autentikointi kuntoon, niin sen jälkeen on paljon helpompi tehdä kaikki muut. No, se on, onneksi sitä nyt tehdään aika paljon ja näiden tilaisuuksien yksi juttu on nimenomaan saada sitä informaatiota tuonne yrityksiin, että tämä on yllättävän helppoa homma. Mistä kannattaa aloittaa? Ja, on kuitenkin on laaja ympäristö ja paljon järjestelmiä. Kyllä se on, mutta esimerkiksi yhteydessä teihin ja sitten te olette taas yhteydessä esimerkiksi PointSharpiin meihin ja me voidaan sitten löytää se oikea ratkaisu, koska autentikoinnissa on ehkä se kans ongelma, että on niin kuin tämä vanha maailma, pilvimaailma ja ne ei oikein kohtaa siellä tietoaltapaa. Siellä on niin kuin useita erilaisia protokolleja, mitä joutuu ehkä käyttämään vielä hybridimaailmassa, mutta ei tämä nyt mitään niin kuin rakettitiedettä ole. Kyllä tämä nyt sillä tavalla saadaan kaikki turvalliseksi. Ja käyttäjillä on kuitenkin erilaisia tarpeita myös niin kuin turvallisuusnäkökulmasta tai käytön näkökulmasta. Niin. Kyllä. Ehkä mä tuohon tuli mieleen lisätä vielä, että esimerkiksi tämä ratkaisu nyt, josta Luukas kertoi, niin me pystytään toteuttamaan sillä nopeita testiasennuksia. Se ei ole niin kuin mikään massiivinen juttu tehdä siitä esimerkiksi tällainen pokki. Se on pari tuntia työtä, otetaan vaikka Luukas mukaan ja toteutetaan se, niin musta tuntuu, että se on esimerkiksi hyvä tapa jollekin rajatulle pienelle porukalle niin kuin testimielessä. Just näin. Sorry Lucas, this was all Finnish, but since you have a Finnish girlfriend, you probably listen fluently. Exactly. We'll say that. Yeah, but you had 3 points at the end for conclusion. Do you have anything else on your mind? How to start the fast way, or what should people do? So something I now realized that I forgot to mention. So if you already have some kind of authentication methods, like for example DVD cards or PKI, you can of course like onboard them to the new management solution if you want to do that as well. At the same time you want to start using passkeys, you can combine those two if that's required in the organization. So yeah. Yes, very good point. That was also part of the answer of a question that was set earlier. Perfect. So I do understand. Yeah. Hyvä. Kiitos herroille Kimmo, Peik. Thanks Lukas. Ja tosiaan niin tästä webinaarista tulee tallenne saatavaksi ja myöskin nämä esitykset tulee saatavaksi. Eli katsokaa sähköpostia, teille tulee viestejä, josta pääsette sitten materiaaleja lataamaan itsellenne. Ja toki tietysti niin myös kaikki yhteydenotot jälkikäteen vastataan mielellään kysymyksiä. Niin kuin Peik tässä totesi, niin hyvä tapa aloittaa on pienellä testiympäristöllä ja sillä tavalla pystytään määrittelemään, että mikä on hyvä tavoite sitten jatkolla. Kiitos kaikille. Kiitos, että olitte mukana. Toivottavasti pystyttiin auttamaan teitä jossain määrin tässä asiassa. Kiitos. Kiitos. Thank you.